No niin, hei vaan sinne kuvaruuteen toiselle puolelle. Koitetaan uudestaan. Katsotaan, pysyykö meidän nettilinjat täällä kotona ylhäällä. Mä ajattelen vaikka hetken aikaa vielä uudestaan, että pääsee ihmiset mukaan tähän lähetykseen. Eli ajatuksena tänään oli tosiaan puhua hieman antautumisesta ja sallimisesta, ja toivon mukaan pidetään peukot ylhäällä, että video pysyy päällä. Ja laittakaa ihmeessä viestiä sieltä, jos jostain syystä tämä live-lähetys ei näy. Mä voin koittaa vähän täältäkin tarkistaa, että onko sinne, mä en näe tässä jostain syystä näitä kommentteja heti ihan samaan tahtiin, mitä mahdollisesti sieltä kirjoittelette, niin sen vuoksi katsotaan. Joo, ainakin tämä näyttää toimivan hyvin täällä netin kännykän puolella. Okei, eli tuossa ensimmäisen yrityksen koitin jo tehdä, mutta en päässyt sitten suoraan tuohon meidän nettiyhteyden kanssa samalle taajuudelle. Eli minkä takia halusin tänään tulla teille pitämään pienen live-lähetyksen, oli pieni syy tälle tämän aamun heräämiselle. Eli tänä aamuna tosiaan, tai viime yönä näin unta, näin itse asiassa kaksi erilaista unta. Ja tämä viimeisin uni sitten ennen aamua, niin jollain tavalla kävin siinä läpi asioita energiamaailmasta ja siitä, miten me energioita voimme aistia. Ja viimeinen lause, joka mulle tuosta unesta jäi mieleen, oli, että minun on pakko tehdä tästä live-lähetys tänään. Ja tuon lauseen jälkeen, kun olin sen muutaman kertaan itselleni siellä unessa toistanut, että minun pitää muistaa kertoa tästä kaikille, niin sen jälkeen yhtäkkiä heräsin. No niin, Teija, hei, toivon mukaan lähetys tosiaan toimii. Eli sen jälkeen, kun olin itselleni toistanut nuo sanat siellä unessa, että minun on pakko muistaa kertoa rakkaudesta tänään muille, niin sen jälkeen heräsin, nousin ylös hieman pienessä paniikissa, koska jollain tavalla oivalsin, että minulla ei ole herätyskelloa soimassa. Luulin, että olen menossa aamulla töihin. Ja ensimmäiset sanat, jotka sanoin herättyäni, oli, että kiitos rakkaat, että herätitte minut. Ja kun otin viereltäni puhelimen käsiin ja katsoin, niin kello oli tasan 06.30, eli sama aika, mihin aikaan olin eilisaamuna sitten herännyt töihin. Ja samaan aikaan, kun huomasin tuon, mitä kello on, niin yhtäkkiä oivalsin, että tänäänhän on lauantai, eikä minun tarvitse tänään huolehtia töihin lähdöstä millään asteella. Eli sen takia olen vieläkin hieman tämmöinen väsyneen oloinen, koska tuo siirtyminen siitä unesta valvetilaan ja sitten tämmöinen pieni häkellys ja ajatusmaailman sekaannus niin sanotusti jätti semmoisen pienen häiriön omaan energiakenttään sitten tältä aamulta. Ja tosiaan minun haluttiin tuovan esiin nyt jostain syystä asioita rakkaudesta ja siitä energiasta, jota ylläpidämme ja joka on kaikkialla ympärillämme. Ja erityisesti
minun haluttiin kertomaan, tai näin muistan tässä unessa, minua patisteltiin kertomaan tästä nimenomaan tästä tietynlaisesta energian vapaasta virtaavuudesta ja sille energialle antautumisesta ja siihen luonnollisen rytmin mukaan heittäytymisestä. Ja se, mitä esimerkiksi olen lähtemässä nyt opettamaan näiden omien uusien verkkokoulutusteni kautta, tunnistamaan tätä ensinnäkin tätä omaa energiaamme ja sitä kautta sitten löytämään tätä yhteistä kommunikaatiotapaa tuon valtavan universaalin energian kanssa, jonka kanssa olemme tekemisissä ihan koko ajan juuri nytkin, olimmepa siitä sitten tietoisia tai emme. Ja jostain syystä, tai ei jostain syystä, vaan tällä toimintatavalla, miten energiahoitamista ja energioiden tunnistamista meille on tuotu tuhansien vuosien ajan, niin sillä on hyvin, hyvin, hyvin syvät juuret, hyvin muinaisissa ajoissa. Ja se tapa ja syy, minkä vuoksi meillä on tullut tarve kontrolloida energiaa ja asettaa energiahoidoille tietynlaisia sääntöjä ja tietynlaisia tekniikoita, minkä myötä me olemme oppineet monestikin sitten kanavoimaan energioita kautta me eteenpäin. Ja joskus tuolloin hyvin, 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 hyvin kauan sitten universumissa tapahtui jotain sellaista, joka hämmensi ihmisiä ja vei ihmisiä pois tuon luontaisen energian tunnistamisen ääreltä ja sen luontaisen energian käytön ääreltä. Ja se tapahtuma, mitä tuolloin tuhansia vuosia sitten tapahtuikaan, niin se hämmennys, joka ihmisten sydämiin energiamaailmaa kohtaan syntyi, niin se asetti oman tietoisuutemme hetkellisesti, voidaan sanoa tälle, että se asetti tietoisuutemme hetkellisesti kyseenalaiseksi energioita kohtaan ja sitä kohtaan, miten vapaasti voimmekaan ylipäätään käyttää tuota energiaa. Ja se, mitä tuolloin tapahtui, niin se aiheutti ihmiselle hieman ehkä epätietoisuutta ja jopa ehkä hieman pelkoja energiamaailmaa kohtaan ja sitä kohtaan, että millaisia ovia olimmekaan avanneet tuonne energiamaailman puolelle ja millaisia asioita olimme saaneet tuolloin aikaiseksi maailmassa availemalla noita erilaisia ovia itsellemme. Ja tämä tapahtumasarja, mitä tuolloin joskus hyvin, hyvin kauan sitten tapahtui, niin se asetti tuolloin maan päällä olevat olennot ja ihmiset tilanteeseen, jossa energialle haluttiin määritellä tietynlaiset säännöt. Oltiin tultu tietynlaiseen pisteeseen, jossa oltiin oivallettu siinä hetkessä niiden kaikkien tapahtumien puitteissa, että energiasta ei ymmärrettykään aivan kaikkea.
Ja nuo tapahtumat, mitä silloin muinoin tapahtui, niin ne eivät olleet millään tavoin kiinni energiamaailmasta itsellään. Energiamaailman puolella ei ollut minkäänlaisia pahoja tahoja, sanotaan näin, jotka olisivat jollain tavoin vaikuttaneet siihen energian toimivuuteen, vaan tämä kaikki nämä tarinat ja nämä merkitykset, jotka tuossa ajassa luotiin energiamaailmasta, olivat jotain sellaisia, jotka syntyivät meidän ihmisten ja noiden korkeavärähteisten olentojen uskomusjärjestelmissä. Niiden kokemusten kautta, joita tuolloin koettiin. Eli energiamaailma ei niin sanotusti koskaan tuonut mitään pahaa tänne maan päälle, vaan energia niin sanotusti ymmärrettiin väärin ja sitä ei ehkä osattu käyttää oikein tai sitä käytettiin joidenkin henkilöiden puolesta vähän väärin tarkoituksiin, sellaisiin tarkoituksiin, mitä ei ehkä osattu nähdä, että mitä tuo eteen avautuva energiamaailma voikaan mahdollistaa kaikessa valtavassa mittakaavassaan. Ja toki silloin, kun ihmiset koettavat ottaa tuon valtavan energiamaailman käyttöönsä omien sääntöjensä mukaan, niin silloin, jos ihmisenä ajautuu sellaisille alueille energiamaailmassa, jota ei vielä ymmärrä, niin silloin se saattaa tuoda esiin tietynlaisia pelkoja meille ihmisille. Ja nämä pelot sitten, kun kerrotaan eteenpäin ja nämä tapahtumat, kun kerrotaan eteenpäin, niin niistä tulee uusia uskomusjärjestelmiä ja uusia ajatusmalleja maailmaan. Mutta itse energia ei ollut millään tavoin vastuussa siitä, mitä tuolloin maan päällä tapahtui, vaan kaikki lähti liikkeelle sieltä oman itsemme sisältä, niistä omista epävarmuuksista, omista epäilyistä ja omista, omista kokemuksista sitä kohtaan, mitä olimme kokeneet sen energiamaailman kanssa, johon koitimme tutustua. Ja se, mitä tuolloin sitten tapahtui, niin silloin, kun jotkut, oli se sitten muutama yksittäinen ryhmä tai oli se yksi henkilö, kuka ikinä sen aikoinaan saikaan alulleen, niin tämä oivallus tästä, että ihmisenä emme pystykään täysin kontrolloimaan tuota valtavaa energiamaailmaa, emmekä ihmisinä täysin ymmärrä kaikkia sitä, miten energiamaailma toimii, niin tuosta oivalluksesta käsin aikoinaan tuhansia vuosia sitten määrättiin tietynlaiset asetukset energian käytölle ja erilaiset säännöt, joiden mukaan ihmisille koetettiin opettaa tiettyjen menetelmien, tiettyjen sääntöjen mukaan oikeaa tapaa käyttää tuota valtavaa energiaa maailmassa.
Ja tässä on tämmöinen niin kuin pieni tarina sille, miten perinteiset energiahoitomuodot ovat syntyneet maailmaan. Varmasti hyvin moni, joka teistä on käynyt erilaisia koulutuksia läpi, niin olette huomanneet, miten energiahoitamista opetetaan erilaisin tekniikoin, ja siellä on erilaisia salauksia ja siellä on erilaisia symboleja, joita käytetään. Ja tietyllä lailla näillä koulutuksilla varmistetaan, että kun olet saavuttanut tietyn tason tuon koulutuksen myötä, niin silloin sinulla on tietynlainen turva itselläsi käyttää tuota energiaa. Mutta jos palataan hieman ajatuksissa taaksepäin aikaan ennen kuin tämmöistä energian kontrolloimista alettiin käyttämään, niin silloin energia ei ollut meistä mitään erillistä. Tuolloin emme ajatelleet, että energia olisi jollain tavoin jokin ulkopuolinen osa, jonka otamme käyttöömme, vaan siinä ajassa elävät ihmiset olivat yhtä kuin tuo energia. He ymmärsivät, miten tuo energia toimi heidän kauttaan ja miten he olivat yhteydessä tuohon valtavaan universaaliin energiaan ja miten heillä oli koko ajan tuki sille heidän omalle oppimiselleen tuota energiamaailmaa kohtaan. Ja tuolloin valloilla oli niin sanotusti valtavan suuri kunnioitus sitä laajaa universaalia maailmaa kohtaan. Niin sanotusti tiedostimme ihmisinä silloin, että meidän ihmisyyden, tämän meidän fyysisen maapallomme ja fyysisen todellisuutemme toisella puolella tai sen lisäksi on myös paljon toisella muunlaisia toisenlaisia maailmoja. Ja tämä oli ihan täysin normaalia. Näitä maailmoja ei pidetty mitenkään erilaisina maailmoina, vaan voidaan puhua hieman kuin me suomalaiset ajattelemme, että Ruotsi on tuossa vieressä. Eli vaikka nämä todellisuudet olivat hieman erilaisia kuin tämä meidän fyysinen todellisuus, niin ne olivat yhtä todellisia kuin tämä oma todellisuutemme. Ja tuolloin meillä ei ollut minkäänlaista tarvetta pelätä energioita, koska se energia, joka oli ympärillämme, niin se asui myös jokaisessa solussa omassa kehossamme. Ja tuo energiatuntemus oli koko ajan läsnä omassa elämässämme, omassa kehossamme, omassa tunnemaailmassamme ja omassa mielen maailmassamme. Ne eivät olleet millään tavoin erillisiä osia, vaan se valtava tietynlainen henkisyys ja energiamaailman aistiminen oli täysin yksi läsnä oleva osa tätä meidän fyysistä olemustamme kuin tämä meidän fyysinen kehomme. Ja näiden omien verkkokoulutusteni myötä olen opettanut nyt tämän vuoden aikana jo reilulle 100 hengelle uuden tavan kokea energiamaailmaa.
niinkään tuo energiakokemus ei välttämättä ole ollut kaikille uusi, koska osa koulutukseen tulijoista ovat olleet tämmöisiä pitkän linjan energiahoitajia, joille energiamaailman tuntemukset ovat olleet jo hyvin, hyvin tuttuja muutenkin. Mutta se, mitä itse opetan näiden koulutusten myötä, on nyt saada, jotta saat kokemuksen itsellesi siitä omasta energiaolemuksestasi, siitä, että se energiamaailma on yhtä läsnä omassa fyysisessä kehossasi kuin mikä tahansa asia tässä ympärilläsi. Ja tämän lisäksi annan osallistujille mahdollisuuden kokea sen vapaasti virtaavan energian omassa kehossaan. Eli pyrin näyttämään osallistujille sen energian vapaan virtauksen omassa itsessään ja miten tuota vapaata liikkuvuutta, energiavapaata liikkuvuutta voi sitten hyödyntää omaksi osakseen. Eli näiden omien koulutusten myötä, tämän Sydämen saaka -koulutussarjan myötä, jota olen lähtenyt nyt rakentamaan tämän vuoden aikana, niin tarkoitus on opettaa ihmisille tuolle vapaana virtaavan energia, niin sen virtauksen mukaan antautumiselle. Eli tavallaan en opeta erilaisia menetelmiä, erilaisia asentoja, että mistä kohtaa pitää hoitaa, vaan nämä koulutukset ovat hyvin vahvasti sidoksissa siihen, että haluan antaa niin kuin teille kokemuksen, teille osallistujille siitä, että miten vahvasti se energiamaailma on läsnä omassa kehossanne ja miten iso osa olette tuota koko energiatuntemusta ja tuota koko valtavaa energiamaailmaa. Ja se, mitä tämän vuoden koulutusten aikana on jo tullut esiin, niin tämä energioiden vapaa tunnista, ei niinkään se itse tunnistaminen, mutta sille energian vapaalle virtaukselle antautuminen niin, että luot tuon yhteyden, energiayhteyden itsesi ja tämän energiamaailman välillä uudelleen, niin se ei ole ollut kaikille itsestäänselvyys, että se hahmottuisi heti, että mitä koitan tarkoittaa tällä asialla. Ja osa osallistujista ei ole välttämättä edes päässeet ymmärrykseen siitä, että mitä se energian luonnollinen virtaus tämmöisessä hoitotilanteessa tarkoittaa. Mutta ne, jotka ovat päässeet ymmärrykseen ja päässeet kokemaan sen omien käsien automaattisen ohjautuvuuden omia energioita tasapainottaessa, niin he ovat päässeet avaamaan itselleen hyvin tärkeän portin oman laajemman tietoisuutensa ja oman arkimielensä välillä. Eli tavallaan he ovat saaneet mahdollisuuden tunnistaa jälleen tuon energiatuntemuksen itsessään, joka on saattanut olla kadoksissa hyvin, hyvin pitkään jo. Ja
tästä antautumisesta sain yhden esimerkin jo tuolloin 2013 vuonna. Silloin en vaan ihan täysin ehkä osannut yhdistää sitä vielä tähän energiavapaaseen virtaavuuteen. Mutta tuolloin meillä oli yhden tämmöisen Lemuria-koulutuksen aikana. Meillä oli tämmöinen pieni harjoitustilaisuus, jossa pystyimme niin sanotusti tekemään tämmöisen pienen harjoitushoidon toistemme kanssa ja vain tunnustelle ja aistien tämän toisen henkilön energioita. Ja tällä minun parillani, niin hänellä oli ollut pitkän aikaa jo täällä niskan seudullaan yksi nikama jumi, joka oli vuosia siellä ollut hänen häiriönään. Sitten kun tätä energiahoitoa hänelle tein, tai tätä energiatunnustelua hänen energioistaan, niin minulle tuli semmoinen kuva tästä koko pitkästä selkärangasta, mikä meillä on tuolla fyysisen kehomme sisällä. Ja tämä nikama, joka siellä näkyi siellä vähän niin kuin häiritsevä häntä, niin se oli ihan pikkasen sivussa siitä valtavasta isosta selkärangasta. Ja tuo tuntemus, mikä minulle tuli tästä mielikuvasta, oli se, että jollain tavoin tämä nikama halusi olla hieman erillään. Se halusi olla erillään tuosta valtavasta kokonaisesta selkärankajärjestelmästä. Ja tämän myötä niin kuin sain sitten tuotua esiin tälle harjoituskumppanilleni, että onko hänellä mahdollisesti itsellä sellainen olo, että hän haluaisi jollain tavoin olla yksilö täällä maan päällä, eikä niin sanotusti olla niin vahvasti mukana siinä universaalissa energiassa, jonka osa me olemme automaattisesti nyt tällä hetkelläkin. Eli tavallaan se, mitä monesti meille opetetaan energiamaailman puolelta, se tietynlainen erityisyys sen myötä, että osaat käyttää energioita tai sinulla saattaa olla parantavat kädet tai mitä ikinä teetkään energiamaailman kanssa, niin se tietynlainen erityisyys saattaa joskus asettaa meidät erilleen siitä itse luonnollisesta energian virtauksesta ja asettaa meidät siihen rooliin, että kanavoimme, lävitsemme jotain itsemme ulkopuolista energiaa. Ja tämä asettaa meidät automaattisesti heti siihen asetelmaan, että on olemassa minä ja joku muu. Ja se viittaa hyvin vahvasti aina tietenkin erillisyyteen. Mutta se, mitä itse pyrin nyt tuomaan näiden uusien verkkokoulutusteni myötä, on palauttaa se yhteys jälleen siihen valtavaan omaan energiaolemukseemme, joka meillä on matkassa tällä hetkellä kaikilla. Se ei ole mikään erillinen osa meitä, vaan se on jo hyvin aktiivinen osa meitä ja se on jo hyvin aktiivisessa käytössä itsellämme. Mutta hyvin monesti me ei olla tietoisia siitä, miten se meidän oma energiamaailma toimii ja miten se meidän oma energiajärjestelmä toimii. Ja sen vuoksi me saatamme
aiheuttaa tahattomasti itsellemme hieman erilaisia epämiellyttäviä tilanteita elämäämme. Ja saattaa olla, että meille tulee erilaisia kapuloita rattaisiin elämämme aikana vain ja ainoastaan sen vuoksi, että me emme itse ymmärrä, millaista energiaa me kannamme mukanamme ja miten tuo kantamamme, mukanaamme kantama energia vaikuttaa kaikkeen mahdolliseen elämään ympärillämme. Ja tämä on niinku sitä tietynlaista antautumista ja tietynlaista energioiden ohjauksen sallimista. Tätä on hyvin vaikea edes niinku sanoittaa sanoilla, koska tämä on niin tavallaan semmoinen uusi asia maailman päällä, koska niitä on opetettu hyvin monia vuosia. Siis kun mennään ajoissa taaksepäin, niin ainut asia, mitä meille on hyvin pitkän aikaa opetettu, on ollut kontrolloimaan jotain asioita. Mutta se, mitä minä opetan, niin minä opetan siitä kontrollista irtipäästämistä. Ja sen sijaan näiden hyvin helppojen harjoitusten myötä, kun olet päässyt luomaan sen yhteyden oman energiamaailmasi kanssa ja sitä kautta kaiken tämän valtavan energiamaailman kanssa ympärilläsi, niin sen myötä pääset osalliseksi tuohon universaaliin energiaan niin, että se ei ole sinusta millään tavoin erillinen, vaan tavallaan, jos joskus on puhuttu sanoilla, että voit kokea taivaan maan päällä, niin tämä on juuri sitä hyvin konkreettisin elein. Eli kun saat ymmärryksen siitä omasta itsestäsi, saat konkreettisen kokemuksen siitä omasta energiamaailmastasi ja siitä, miten energiamaailma haluaa auttaa sinua oppimaan uusia asioita, niin sen myötä voit tuntea ja kokea itsesi aivan uudenlaiseksi ihmiseksi täällä maan päällä. Et ole silloin enää niin sanotusti tavallinen fyysinen kansalainen täällä muiden seassa, vaan olet paljon enemmän ja pystyt aistimaan paljon enemmän ja pystyt tuntemaan ja kokemaan ja ymmärtämään paljon laajemmin asioita. Mutta voin sanoa, että energioille antautuminen ei ole oikeasti helppoa henkilökohtaisesti. Vaikka se itsellään se on hyvin helppoa, mutta meillä on tietynlainen opetus olemassa täällä meidän kehojärjestelmässä. Meillä on tietynlainen uskomusjärjestelmä, jonka olemme luoneet itsellemme oman elämämme aikana. Ja antaa asioiden tapahtua täysin luonnollisesti omassa elämässämme, niin se ei ole mitään sellaista, mitä meille olisi opetettu lapsesta lähtien. Jotkut onnekkaat ihmiset tämän elämän aikana, teistä, jotka mahdollisesti kuuntelevat nyt tätä live-lähetystä, niin jotkut onnekkaat teistä ovat saaneet tuekseen sellaisen perheen, joka on opettanut teille teidän omista mahdollisuuksistanne ja he ovat opettaneet teille siitä rajattomasta maailmasta, mikä on teidän edessänne ja he ovat opettaneet teille omista vahvuuksistanne ja omista lahjoistanne ihmisenä yksilönä täällä maan päällä. Mutta hyvin monilla ei ole ollut tuota
tietynlaista tukea sille, että ymmärtäisimme kaikki ne lukemattomat mahdollisuudet, joita meillä oikeastaan onkaan täällä maan päällä nyt ollessamme. Ja yksi semmoinen ihana ajatus, jota haluaisin nähdä tulevaisuudessa vieläkin enemmän maan päällä, on, että yhä useampi ihminen tulee oppimaan tästä energian vapaasta liikkuvuudesta ja yhä enemmän ihmisiä uskaltaisi päästää irti niistä turhista kontrolleista ja turhista aikaa vievistä menetelmistä ja tavallaan tietynlaisista rajoituksista, joita he asettavat energiamaailmalle erilaisiin menetelmiin. Ja tarkoitukseni tässä välissä haluan sanoa vielä, koska koulutuksen aikana muutama osallistuja toi esiin, että olen opettamassa nyt jotain sellaista, joka tulee mahdollisesti mullistamaan energiahoitamisen maailmaa tulevaisuudessa, niin haluan tässä kohtaa jo niin kuin tuoda esiin sen, että oma henkilökohtainen päämääräni ei ole millään tavoin poistaa tällä hetkellä valloilla olevia energiahoitomenetelmiä. Se ei ole millään tavoin tarpeellista, eikä se ole oma päämääräni missään mittakaavassa, vaan ainut tavoitteeni itselleni on tämän koulutusaiheen tiimoilta se, että pystyn antamaan ihmisille toisenlaisen kokemuksen energiamaailmasta. Minulla ei ole tarkoitusta niin kuin kadottaa kaikkia muita hoitomenetelmiä tätä maan päältä. Se ei ole edes mahdollista. Mutta se, mitä haluaisin tuoda näiden koulutusten myötä esiin, on nimenomaan tämä uudenlainen tapa kommunikoida energiamaailman kanssa sen oman aistimusjärjestelmänne kautta. Ja hyvin moni koulutus ei vielä keskity opettamaan sitä oman energiamaailman aistimista, vaan hyvin monesti meitä opetetaan ensisijaisesti aistimaan toisten ihmisten energioita. Ja toisten ihmisten energioiden aistimisessa pätee hieman erilaiset lainalaisuudet kuin omien energia-aistimustemme tunnistamisessa. Ja tämä vain ainoastaan sen vuoksi, koska silloin kun yrität aistia toisen energioita, etkä mahdollisesti vielä ole täysin päässyt käsiksi siihen omaan aistimaailmaan ja siihen, miten itse ymmärrät oman aistijärjestelmäsi, niin silloin tuo toisten energioiden tunnistaminen saattaa jäädä hieman pintapuoliseksi. Ja silloin monesti voi käydä niin, että kanavoit vain oman uskomusjärjestelmäsi kautta jotain muuta universaalia energiaa eteenpäin. Etkä ehkä ota mukaan siihen tietoisesti omaa itseäsi ja sitä valtavaa sydän energiaa, jota itse pystyisit mahdollistamaan tänne maan päälle, jos oppisit tuntemaan itsesi uudella tavalla. Ja tämä niin sanotusti rakkaudelle antautuminen, tämä otsikko, minkä laitoin tähän tämän päiväiseen live-lähetykseen mukaan, niin tämä on se, mitä itse opetan tästä eteenpäin.
sitä enemmänkin sitä sallimista, antautumista. Ja olette ehkä jossain vaiheessa kuulleetkin jo, kun olen puhunut manifestoimisesta vastaanottamalla. Eli kun hyvin monesti meitä ohjeistetaan oman elämämme aikana tekemään valtavasti töitä sen eteen, jotta jotkut asiat mahdollistuisivat meille, niin näiden erilaisten verkkokoulutusten myötä haluan antaa sinulle uudenlaisen kokemuksen myös siitä vastaanottavaisuudesta, siitä, miten voit manifestoida aivan ihania asioita itsellesi ainoastaan vastaanottamalla, ainoastaan avaamalla oman sydämesi sille koko valtavalle universumille, joka ainoastaan ja vain haluaa sinun parastasi. Ja tähän liittyen haluaisin tuoda vielä yhden, ainakin vielä yhden esimerkin esiin näistä tästä tietynlaisesta uudesta tavasta aistia energiamaailmaa. Ja omille verkkokouluosallistujille olenkin tuonut tämän esiin jo tuolla koulutusten aikana, mutta heille tosiaan kerroin tämmöisen esimerkin tästä uudenlaisesta energiahoitamisesta. Itse puhun siitä ehkä mieluummin kumminkin omien energioiden tasapainottamisesta, koska nämä omat koulutukset eivät varsinaisesti opeta hoitamaan muita, vaan nämä omat koulutukset opettavat niin kuin keskittymään siihen omaan energiaan ja siihen oman energiaolemuksen tasapainottamiseen. Niin tämä automaatio, josta hyvin paljon puhun tuossa omien koulutusten aikana myös, niin symbolisesti voisi vaikka, jos mä annan teille vaikka pienen mielikuvan nyt, eli kuvitelkaa nyt itsellenne joku auto eteen, ihan saatte kuvitella niin kuin millaisen auton vaan haluatte oman itsenne eteen, ja kuvitelkaa, että tämä on teidän oma autonne. Ja kuvitelkaa sitten mielikuvissanne, että ajatte tuon oman autonne johonkin lähikorjaamoon, eli ajatte sen auton sinne lähikorjaamoon ja nousette ylös tuolta autosta ja jäätte katsomaan, että mitä kaikkia nuo mekaanikot siinä auton ympärillä tekevät tuolle autolle ja mitä kaikkia ne korjaavat sieltä auton mekaniikasta niin, että se auto toimisi taas täysillä tehoilla siitä hetkestä eteenpäin. Niin tämä, mitä opetan tämän ensimmäisen koulutuksen aikana, on hieman symbolisesti samanlaista. Tuossa vain asetamme itsemme, meidän oma kehomme on tuon mielikuvan auto. Ja kun antaudumme sen energiamaailman vapaalle liikkuvuudelle ja energiamaailman ohjaukselle, niin silloin voimme mielen kautta ulkopuolisina vain seurata ja katsoa, mitä kaikkia korjauksia, mitä kaikkia tasapainotuksia energiamaailma tekee oman fyysisen kehomme hyväksi ja koko sen valtavan energiajärjestelmän hyväksi, joka ympärillämme on. Ja ohjauksessa, tuon automaattisen energian ohjauksessa, se mitä itse opetan näissä koulutuksissa, niin
siellä on ainoastaan oma laajempi tietoisuutesi, koska energiamaailman ymmärryksen kautta ihan täällä Terho sanoi, että Terholla on Corvette. Mitäs muita ihania autoja teille on sinne esiintynyt? Eli periaatteessa se, mikä ohjaa tuota teidän energiaa, on oma itsenne ja oman itsenne laajempi olemus. Se olemus, joka teillä on tietoisuutena siellä teidän valtavassa energiakentässä. Ja halutessanne tuki voitte niin kuin ajatella, että se energia ohjautuu myös joko enkeleiden tai yksarvisten tai ylösnousseiden mestareiden tai eläinoppaiden tai kenenkä tahansa puolesta haluattekaan se vaan kuvitella. Mutta voitte olla täysin varma siitä, että sinun kehollesi ei pääse tapahtumaan mitään sellaista, mitä sille ei voisi tapahtua, koska oma laajempi tietoisuutesi on koko ajan tarkastelemassa ja valvomassa tuota koko hoitoa. Ja tämä voi kuulostaa tässä hetkessä, siellä on DL:n Pontiakin, se voi kuulostaa tässä hetkessä hyvin taianomaiselta ja liian ylimaalliselta tavalta aistia energiamaailmaa. Mutta he, jotka ovat olleet tuossa koulutuksessa mukana, niin he varmasti pystyvät kertomaan, miten valtavan maanläheisesti opetan asioista ja miten hyvin jalat maassa annan selvityksiä ja selvennyksiä energiamaailmasta ja energian toimivuudesta. Joten tätä energiamaailman automaattista ohjautuvuutta ei ole syytä millään tavoin pelätä, koska siellä ei ole ohjaimissa ketään muuta kuin oma itsesi. Ja tähän energiamaailman ohjautuvuuteen haluaisinkin ehkä kommentoida vielä hieman, koska niin kuin sanoin, niin silloin joskus tuhansia vuosia sitten ihmiset, jotka täällä maan päällä olivat ja mahdolliset olennot, jotka tällöin silloin maan päällä olivat, niin he päätyivät tämmöiseen yhteissopimukseen energioiden säännöstelystä ja tietynlaisesta kontrolloimisesta, että he pystyisivät ymmärtämään energiamaailmaa paremmin ja he pystyisivät energiaa jakamaan kauttaan turvallisesti. Niin mitä silloin tapahtui, niin se loi maailman tietynlaisen perustan myös pelolle. Ja siitä lähtien energiamaailmaa on varjostanut hyvin pitkälle myös pelkoenergia. Puhutaan tummista energioista, tämmöisistä niin kuin matalavärähteisistä energioista, jotka jollain tavalla olisivat meille ihmiskunnalle tavalla tai toisella uhkana. Ja tätä ajatusmallia syötetään meille kaikista mahdollisista kanavoista, joita vaan osaan keksiä täällä maan päällä. Ja haluaisin alkaa nyt oikeasti pikkuhiljaa opettamaan energiamaailmasta sieltä rakkauden kautta. Meillä ei ole mitään syytä enää pelätä mitään ja minä tunnen sydämessäni joka kerta pienen pistoksen, kun joku edelleen vielä erottelee meidän maailman siihen hyvään ja pahaan.
Ja toki meillä ihmisillä on vielä paljon oppimista. Meillä on hyvin pitkä matka vielä koko maapallona päästä yksilötasolla siihen täydelliseen rakkausenergiaan ja siihen täydelliseen luottamukseen tuota energiamaailmaa kohtaan. Mutta jos voimme alkaa tekemään tuota muutosta yksilö yksilöltä, eli jokainen, joka oppii tämän uuden ajatusmaailman kokea ja aistia maailmaa puhtaasti sieltä rakkaudesta käsin, ilman minkäänlaista jaottelua, että meidän maailmassa olisi jotain energioita, jotka vielä vainoavat meitä, niin jos pystyisimme jollain aikaviiveellä kasvattamaan tätä uutta näkökulmaa maailmaan niin, että meidän ei tarvisi enää pelätä, niin voitte kuvitella, mitä se voi sitten joskus tulevaisuudessa saada aikaan täällä maan päällä. Mutta toki niin kuin, energiat, kun ne ovat meidän vapaassa käytössämme, jokaisen yksilön vapaassa käytössä täällä maan päällä. Ja jokainen yksittäinen henkilö käyttää tuota omaa energiaansa hyvin vahvasti jo tällä hetkellä maan päällä, vaikka he eivät välttämättä tiedosta sitä, miten voimakkaasti he omia energioitaan käyttää. Ja tuolloin, jos me kannamme mukanamme pelkoenergiaa, joka saa meidät puolustautumaan, tuomitsemaan, rankaisemaan, ihan mitä tahansa semmoiseen pelkoenergiaa voikaan kuulua, niin voitte kuvitella, että niin kauan kuin tällaisia ihmisiä maan päällä on, jotka toimivat vielä pelosta käsin, niin kauan meillä on vielä tekemistä rakkauden saralla. Ja en tiedä, minkä vuoksi tämä live-lähetys piti lähettää juuri tänään, mutta se tuli niin vahvana viestinä tuota unimaailman puolelta, että jouduin jopa muutaman kerran siellä unessa sitä itselleni toitottamaan, jotta varmasti muistaisin tehdä tämän live-lähetyksen tänään. Ja tämä on se, mitä kohden olemme menossa yhä vahvemmin ensi vuodesta, varsinkin ensi vuodesta alkaen, jolloin teemana on sieltä sydämen kautta valitseminen, jotta pystyisimme tunnistamaan sen aidon sydänenergiaa, joka kutsuu meitä luoksemme, ja osaisimme tunnistaa ja erottaa ne niistä energioista sitten, jotka välttämättä ei vie meitä sinne oikeaan suuntaan. Niin nämä omat koulutukseni auttavat teitä pääsemään yhteyksiin siihen omaan energiamaailmaanne, ja sen kautta te pääsette aistimaan kaikkea ympärillänne olevaa energiaa aivan uudella tavalla. Te saatte käyttöönne valtavan uuden työkalun työskennellä minkä tahansa asian kanssa omassa elämässänne. Ja kun puhutaan aistiherkkyydestä, niin tällä hetkellä valloilla on tämmöinen uusi määritelmä herkkyydestä, eli puhutaan ihmisistä, jotka ovat yliherkkiä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että näillä ihmisillä on tämä heidän oma aistimaailmansa jo täysin avoinna, mutta he eivät ymmärrä sitä omaa aistimaailmaansa. Eli tämä herkkyys,
herkkyys, mikä meidän on mahdollisuus avata itsessämme. Se on todellakin tietynlaista yliherkkyyttä, mutta silloin kun saat ymmärryksen siitä, miten se oma energiamaailmasi toimii ja miten maailma ympärilläsi keskustelee sinun kanssa energiatasolla, niin silloin tuosta aistimisesta tulee tietoista aistimista. Se ei ole enää yliherkkyyttä, vaan se on tietoista herkkyyttä aistia asioita ympärilläsi. Ja joo, en tiedä enää, mitä muuta tässä nyt olisi vielä sitten sanottavaa. Aika lailla tässä jo tuli asioita esiin, eli antautuminen sille luonnolliselle elämän rytmille ei ole tällä hetkellä kovinkaan monen kohdalla helppoa, koska meidät on opetettu kontrolloimaan asioita elämässämme. Mutta energiamaailman näkökulmasta se on paljon helpompaa kuin mitä saamme edes kuvitella, koska esteenä on ainoastaan ne omat uskomuksemme ja oma rohkeutemme antautua sille energiamaailmalle ja sille energiamaailman ohjaukselle. Ja näiden koulutusten aikana, mitä itse olen nyt rakentanut näitä sydämen saako koulutuksia, niin tarkoitukseni ei ole opettaa teille ainoastaan vain omia näkemyksiäni, vaan annan teille käteen uudenlaiset avaimet, jolla pystytte luomaan oman henkilökohtaisen kommunikaatioyhteytenne tämän valtavan energiamaailman kanssa. Ja kun olette päässeet luomaan tuon kommunikaatioyhteyden tämän energiamaailman kanssa, niin silloin voitte alkaa oppimaan asioita suoraan energialta. Ei enää keneltäkään toiselta ihmiseltä, vaan tulette saamaan sen jälkeen aivan uutta tietoa, henkilökohtaista ohjausta itsellenne, sen oman laajemman itsenne osilta ja kaikilta sieltä valtavalta universumilta, joka on sitten ympärilläsi. Mutta kuten sanoin, niin tämä on uusi asia ja itsekin olen näiden koulutusten rakentamisten kanssa ihan alkumetreillä. Ja viime vuonna minä olen messuilla, kun kävin tämmöisellä ihanalla nuorella näkijällä, niin hän sanoi minulle, että se projekti, jota olen tällä hetkellä rakentamassa, niin se tulee ottamaan 3-5 vuotta ennen kuin se on ihan täysin rakentunut kokonaisuudeksi. Ja nyt kun olen tämän vuoden puolella tehnyt jo nämä 2 verkkokoulutusta, joista ensimmäinen on jo esillä tuolla uusilla sivuillani, niin nyt näen sen, mikä sen ajan ottaa tuohon koulutussarjan rakentumiseen valmiiksi. Koska nyt tämä tekninen puoli, jota olen tässä nyt tämän syksyn aikana tehnyt, eli se, mihin olisin voinut syksyn aikana käyttää aikaa, niin oli tämän 3. koulutuksen rakentamiseen, mutta sen sijaan universumi halusi, että minä opin rakentamaan itse omat sivuni ja opin itse käyttämään omia sivujani. Ja tietyllä lailla se tuo minulle ihan uudenlaisen vapauden nyt niin kuin toimia tuolla omien sivujeni puolella. Eikä minun tarvitse koko ajan pyytää apua ulkopuolelta sitten, kun tarvin jonkun uuden tuotteen luomiseen jotain teknistä apua. Niin tämä tekninen työ vie valtavasti aikaa
ja haluan tehdä sen hyvin. En halua tehdä sitä mitenkään hätiköidysti, koska tämä oivallus, jonka olen saanut näistä koulutuksista ja tästä aihepiiristä, on itsellenikin niin suuri asia, että haluan tuoda tämän asian maailmaan oikein niin, että se ei luo lisää pelkoja energiamaailmaa kohtaan, vaan enemmänkin, että se toisi sitä tietynlaista vapautta, tietynlaista uteliaisuutta, sitä sydämen iloa enemmän esiin sen myötä, kun yhä useampi pääsee oivaltamaan tuon oman laajemman olemuksensa ja pääsee ihan konkreettisesti kokemaan, miltä se oma energiamaailma tuntuu ja miten tuo energiamaailma ohjaa meitä itseämme tasapainottamaan tätä omaa fyysistä olemustamme. Mutta en halua pitää teitä enää pitempään, en tiedä miten pitkään tässä on jo vietetty aikaa. Mutta tämmöisen pienen esittelyn halusin antaa teille tästä energioille antautumisesta ja näistä uusista ajatuksista, joita olen tuomassa energiamaailmaa kohtaan. Ja huomenna, jos vain nettiyhteydet pitää kutinsa, niin koitamme vielä sitten tuolla meidän Mount Shastan sivujen puolella pitää toisen live-lähetyksen, jossa puhumme tästä rakkausenergiasta vielä hieman lisää tuota Shastan näkökulmasta käsin. Ja ehkä niin kuin viitaten tuohon ensi vuoden kesäkuun energiaan sitten, mikä on myös sitten valloillaan tuo meidän Shastan matkan aikana. Mutta näillä terveisillä aivan ihanaa, kun olitte mukana. Ja jos haluatte, niin haluan vielä sanoa, että nämä omat live-videoni ovat ihan täysin vapaasti jaettavissa. Ja voitte jakaa niitä omille sivuillenne, jos vain siltä teistä tuntuu. Ja muussa tapauksessa haluan toivottaa teille jo tässä vaiheessa, vaikka mahdollisesti huomenna vielä nähdään, niin haluan toivottaa teille tässä vaiheessa jo aivan ihanaa uuden vuoden odotusta. Toivottavasti teillä on ihania juhlia tulossa. Ja antakaa itsellenne pieniä hetkiä miettiä, mitä kaikkea ihanaa haluaisitte kokea 2018 vuoden aikana ja millaista energiaa haluaisitte lisää omaan elämäänne. Ja olkaa rohkeita tutustumaan itseenne ja uivaltamaan itsenne laajempia osia enemmän. Ja tuota omien sivujeni kautta sieltä ensimmäisen koulutuksen lisätiedoista löytyy jo muutamia palautteita tuosta ensimmäisestä verkkokoulutuksesta. Ja siellä pääsette näkemään myös osalla palautteen antajista on siellä omat yritystietonsa, joten on ollut ihanaa päästä antamaan näitä uusia ajatuksia myös niin kuin jo energiahoitajille ja muille energioiden parissa työskenteleville. Eli jos haluatte hyödyntää heidän hoitojaan, niin ihmeessä ottakaa heihin yhteyttä ja käykää kokeilemassa, millä tavoin he pystyvät nyt tuomaan sitten tätä energiamaailmaa ihan eri lailla esiin, myös sitten niiden omien hoitojensa myötä, kun he ovat saaneet uuden ymmärryksen siitä valtavasta energiamaailmasta, jota he kantavat mukanaan. Ihanaa, kun olitte mukana. Paljon ihania energioita teille uuden vuoden aattoon ja nähdään mahdollisesti huomenna sitten vielä uuden videon äärellä. Moikka!